Sosumit, terve. Hyvää juhannuspäivää. Nyt on maistossa Kaljaporinassa Obolon Svitle, joka tarkoittaa vaaleata. Eli vaalea laakeri on kyseessä ja ukrainalainen olut. Tänään onkin vähän tämmöinen Ukraina teemapäivä, koska tänään on tuo Venäjän se Wagner yksityisarmeijan komentaja Prigozhinin käynnistänyt vallankaappausyrityksen, jossa se yrittää kumota Putinin vallan, mutta sehän tietää jotenkin hyvää Ukrainalle, koska sitten ne Wagnerin sotilat on ainakin hetken aikaa pois sieltä ja Venäjä joutuu puolustamaan omalla armeillaan niitä vastaan. Näin on. Mutta joo, tämä on nyt vissiin kolmas tämmönen Obolon olut, mitä mä oon maistanut. Se yksi oli se Premium Lager, sitten yksi oli se Obolon Strong ja nyt on tämä Svitle, eli vaalea. Mä ostin tämän ihan maitokaupasta. Ja tämähän on, onko tää nyt, joo, 4,5% puoli litran purkki. En muista hintaa. Ei se nyt mikään erityisen kallis ollut. Sisältää vettä, ohramaltaata ja humalaa. Hyvä resepti. Kyllä. Pastoroitu näyttää olevan tuo, tuossa sanotaan, ja mitäs muut. Joo. Eikä tässä muuta sen erikoisempaa ole. Tosiaan melko vaalean näköinen. Ja sitten huomasin, että tuo näköinen toimikin tuo minun jääkaappi, mitä mä haukuin. Eli se ei toimi, se voi olla vähän hias näillä helteillä. Tämä ei helle, mutta kesällä. Joo, tämä ero ihan niinku peruspisseistä. Tämä on vähän semmonen kirpeämpi ja raikkaampi. Melko lailla kevyt. Loppumaassa aavistuksenomainen makeus. Mutta tosiaan tämä aromi tässä on omalaatuisen. Mitähän tässä on? Onko tässä jotakin, voisiko tälläkin ruohomaisuutta tai vastaavaa? Joo, tässä on semmoinen oma pieni vivahde ja luonne, mutta on miellyttävä olut. Joo, kyllä tämä janoisen juo ja muutenkin ihan, jopa ihan huvitukseksi. Joo, peukku pystyy. Hyvä olut on tämäkin. Morjens.